Oppitunti 1. Halloween-juhlat. Halloween ei ole virallinen vapaapäivä, joten kaikki menevät töihin tai kouluun sinä päivänä. Kyllä, mutta se tuntuu silti merkittävältä tapahtumalta monille ihmisille. Täysin. Ihmiset usein pukeutuvat ja juhlivat omalla tavallaan. Pidän siitä, kuinka yhteisöt kokoontuvat, vaikka se ei olekaan muodollinen loma. On hauskaa nähdä kaikki luovat puvut ja koristeet kaikkialla. Kyllä, se tuo juhlatunnelmaa vuoden aikaan. Suunnitellaan tehdä jotain hauskaa tänä Halloweeniina, ehkä pukujuhlat. Se kuulostaa täydelliseltä. En malta odottaa, mitä kaikki keksivät. Se on loistava tapa nauttia loman tunnelmasta. Oppitunti 2. Pakollinen vierailu Barcelonassa. Barcelonassa sinun täytyy käydä Sagrada Familiassa, se on arkkitehtoninen ihme. Olen kuullut siitä niin paljon. Muotoilu on sekä monimutkainen että kaunis. Kyllä, on kiehtovaa, kuinka sitä on rakenteilla niin monta vuotta. Pidän siitä, että siinä yhdistyy historia ja moderni taide. Täysin. Jokainen vierailu paljastaa jotain uutta ja upeaa. En malta odottaa, että pääsen kokemaan sen henkilökohtaisesti. Olen varma, että se on henkeä salpaava. Äläkä unohda Park Güelliä, joka on myös pakko nähdä. Kyllä. Värikkäät mosaiikit ja puistokuviot ovat niin eloisia ja eloisia. Yhdessä nämä paikat todella esittelevät Gaudin luovuutta. Oppitunti 3. Kesävapaus. Olemme vapaita kesäksi. Ystäväni ja minä juoksemme viimeisenä koulupäivänä kirkkaaseen kesäauringoon. Se kuulostaa innostavalta. Ei ole mitään sen kaltaista vapauden tunnetta. Täysin. Kesän seikkailujen jännitys on aina kohokohta. Kyllä, on aika tutkia ja tehdä unohtumattomia muistoja. Muistan juoksevani puistoon viettämään aikaa ystävien kanssa ja nauttimaan auringosta. Minä myös. Nuo huolettomat päivät ovat parhaita muistoja. Suunnitellaan hauskoja aktiviteetteja kesän tunnelman palauttamiseksi tälle vuodelle. Rakastan sitä ideaa. On taas aika omaksua kesän tunnelmat. Yhdessä voimme tehdä tästä kesästä yhtä ikimuistoisen. Oppitunti 4. Valuutan vaihto. No, vaihdan yleensä pankissa tai käytän pankkiautomaattia parempaan hintaan. Se on fiksua. On tärkeää, että saat parhaan vastineen rahoillesi matkustaessasi. Kyllä, pankkiautomaatin käyttö antaa usein paremman vaihtokurssin kuin valuutan vaihtolaskuri. Täysin. Lisäksi käteistä on kätevämpi nostaa tarpeen mukaan. Tarkistan aina pankkiani liittyvät maksut ennen pankkiautomaatin käyttöä ulkomailla. Se on hyvä käytäntö. Maksujen tiedostaminen voi säästää melkoisesti. Varmistetaan, että meillä on vankka suunnitelma rahan käsittelyyn matkamme aikana. Hieno idea. Se auttaa meitä nauttimaan matkoistamme ilman turhaa stressiä. Odotan innolla uusien paikkojen tutkimista ja budjettimme viisasta hallintaa. Oppitunti 5. Ruokaostokset. Kyllä, tarvitsemme myös maitoa ja leipää. Okei, nappaan myös ne. Täydellinen.
Tärkeimmät tavarat on aina hyvä olla kotona. Täysin. Olen huomannut, että päivittäistä varaluettelomme suunnittelu auttaa meitä välttämään tarpeettomia ostoksia. Kyllä, se pitää meidät järjestyksessä ja keskittyy siihen, mitä todella tarvitsemme. Varmista, että tarkistamme mahdolliset muut tuotteet, jotka ovat saaneet loppua. Hyvä idea. Rakastan hyvin varustetun keittiön tunnetta. Yhdessä voimme tehdä ostosmatkasta tehokkaan ja nautinnollisen. Kyllä, shoppailu voi olla hauskaa, kun sinulla on selkeä suunnitelma. Odotan innolla, mitä herkkuja löydämme tänään. Oppitunti 6. Pysy trendien edellä. Hyvä idea. On erittäin tärkeää pysyä trendien edellä menestyäksesi. Täysin. Tiedostaminen siitä, mikä on suosittua, voi auttaa meitä tekemään tietoisia päätöksiä. Kyllä, sen avulla voimme mukautua ja innovoida projekteissamme. Mielestäni on tärkeää pitää silmällä toimialamme nousevia trendejä. Ehdottomasti. Trendit voivat muuttua nopeasti, joten ajan tasalla pysyminen on tärkeää. Varataan joka viikko aikaa keskustelaksemme siitä, mitä olemme havainneet markkinoilla. Se kuulostaa hienolta. Se pitää meidät sekä sitoutuneena että kehityksen edellä. Odotan innolla, että pääsen yhdessä sukeltamaan uusimpiin trendeihin. Kyllä, tehdään siitä yhteistä työtä. Oppitunti 7. Matkatoiveet. Ajattelen mennä Japaniin. Olen aina ollut kiinnostunut sen kulttuurista. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Japanilla on niin rikas historia ja kauniit maisemat. Kyllä, en malta odottaa, että pääsen kokeilemaan aitoa sushia ja kokemaan kirsikankukkia. Täysin. Perinteen ja nykyajan sekoitus on kiehtovaa. Haluan myös käydä historiallisissa paikoissa, kuten temppeleissä ja pyhäköissä. Se on hieno idea. Niillä on niin paljon kulttuurista merkitystä. Suunnitellaan matka yhdessä. Olisi ihanaa tutkia sitä ystävinä. Haluaisin sen. Tällaisten kokemusten jakaminen tekisi niistä vieläkin mieleenpainuvampia. Olen innoissani meitä odottavista seikkailuista. Oppitunti 8. Historiallinen vaikutus. Tilanne sen jälkeen, kun hän antoi kuvansa käyttää autojen merkinnöissä, oli melko kiistanalainen. Kyllä, se herätti monia kysymyksiä aitoudesta ja henkilökohtaisesta brändäyksestä. Kun hänelle tarjottiin amatööristatuksen palauttamista, se herätti keskustelua urheiluyhteisössä. Täysin. On kiehtovaa, kuinka yleinen mielipide voi vaikuttaa uraan. Mielestäni on tärkeää ymmärtää tällaisten päätösten vaikutukset. Kyllä, se heijastaa usein laajempia yhteiskunnallisia kysymyksiä sukupuolen ja edustuksen suhteen. Katsotaanpa, kuinka nämä dynamiikat ovat muokanneet urheilun maisemaa. Hieno idea. Se on tärkeä aihe, joka ansaitsee huomiota. Odotan innolla, että pääsen keskustelemaan tästä lisää kanssasi. Oppitunti 9. Perheperinteet. Hänen sukkanauhansa on sininen, ja Susan tarvitsee jotain vanhaa, isoäitinsä sormus on vanha. Se on niin erikoista. Perheperinnön sisällyttäminen häihin lisää persoonallisuutta. Täysin. Se on kaunis tapa kunnioittaa menneitä sukupolvia näin merkittävän tapahtuman aikana.
Kyllä, näillä perinteillä on usein syvä merkitys ja ne luovat kestäviä muistoja. Minusta on ihanaa, kuinka parit voivat yhdistää sukuhistoriansa juhliinsa. Ehdottomasti. Se tekee päivästä entistä merkittävämmän ja ainutlaatuisemman. Muista vaalia omia perheperinteitämme luessamme uusia. Olen täysin samaa mieltä. On tärkeää juhlia sekä menneisyyttä että nykyisyyttä. Yhdessä voimme luoda upeita muistoja tulevaisuutta varten. Oppitunti 10. Essentials-tarvikkeiden ostaminen. Luulen, että se on siinä. Odota, me tarvitsemme myös astianpesuainetta. Hyvä saalis. Keittiön kannalta välttämättömät pienet asiat on helppo unohtaa. Täysin. Kaiken tarvitsemamme ansiosta ruoanlaitto ja siivoaminen on paljon helpompaa. Kyllä, ja on aina mukavaa, että keittiö on täysin varustettu. Varmista, että tarkistamme kaikki listallamme ennen kuin lähdemme kaupasta. Hieno idea. Näin meidän ei tarvitse tehdä toista matkaa myöhemmin. Olen iloinen, että olemme perusteellisia, se säästää aikaa pitkällä aikavälillä. Täsmälleen. Lisäksi tuntuu tyytyväiseltä, että kaikki on järjestetty ja valmiina. En malta odottaa, että pääsen kotiin ja aloitan ruoanlaiton kaikista tuoreista aineksistamme. Oppitunti 11. Ajo-ohjeet rautatieasemaa. Etsin lähintä rautatieasemaa, tiedätkö missä se on? Ah, olet onnekas. Se on aivan nurkan takana, ei kaukana täältä. Se on hienoa kuulla. Arvostan apuasi. Yritän päästä junaan pian. Ei hätää. Mene vain tätä katua pitkin, niin näet sisäänkäynnin vasemmalla puolellasi. Täydellinen. Pidän merkkejä silmällä. Kyllä, ne ovat yleensä melko selkeitä, joten sinulla ei pitäisi olla ongelmia. Olen iloinen, että kysyin. Olisi ollut vaivaa vaeltaa. Milloin tahansa. Autan mielelläni helpottamaan matkaasi. Kiitos. Muistan tämän varmasti tulevia matkoja varten. Oppitunti 12. Historiallisia oivalluksia. Vuonna 1950 näytti siltä, että rautatie sulkee osan työpajoistaan Stratfordissa. Se on tärkeä historiallinen hetki. Kaupunki on varmasti etsinyt ratkaisuja. Kyllä, vaikutus paikalliseen talouteen olisi ollut merkittävä. Täysin. Työpaikkojen menettäminen voi luoda heijastusvaikutuksen koko yhteisöön. On kiehtovaa nähdä, kuinka kaupungit sopeutuvat tällaisiin muutoksiin ajan myötä. Kyllä, historian ymmärtäminen auttaa meitä ymmärtämään, miten yhteisöt kehittyvät. Katsotaanpa lisää tuona aikana tehtyjä päätöksiä. Hieno idea. Se antaa meille syvempiä näkemyksiä kohtaamistamme haasteista. Odotan innolla lisätietoja Stratfordin historiasta. Oppitunti 13. Ruokaostokset. Käyn yleensä kotini lähellä olevassa supermarketissa, mutta tarkistan hinnat myös netistä. Se on fiksu strategia. Hintojen vertailu auttaa säästämään rahaa. Täysin. Joskus verkkotarjoukset voivat olla paljon parempia kuin myymälöiden hinnat. Kyllä, ja on kätevää nähdä kaikki digitaalisesti.
Pidän siitä, kuinka helppoa on myös tehdä ostoslista verkossa. Täsmälleen. Se tekee ruokaostoksista paljon organisoidumpaa. Varmista, että tarkistamme molemmat vaihtoehdot ennen seuraavaa ostosmatkaamme. Hieno suunnitelma. Se auttaa meitä saamaan parhaat mahdolliset tarjoukset. Olen innoissani voidessani tehdä ostoksia älykkäämmin yhdessä. Oppitunti 14. Perheillallinen. Veljeni arvasi, että lähdemme syömään, mutta isäni sanoi ei. Ai oikeesti. Mitä toinen veljesi sitten kysyy? Hän kysyy, oliko isäni sen sijaan tehnyt erityisiä suunnitelmia illalliselle. Se on mielenkiintoista. On aina hauskaa nähdä, mitä perheillalliset sisältävät. Kyllä, kotitekoiset ateriat voivat olla yhtä nautinnollisia kuin ulkona syöminen. Olen samaa mieltä. Perheateriassa kotona on jotain lohdullista. Toivotaan, että illallinen on jotain herkullista, josta jokainen nauttii. Täysin. Perheateriat ovat loistava tapa yhdistää ja saada kiinni. En malta odottaa kuulevani, mitä he päätyvät valmistamaan. Oppitunti 15. Marsin tutkimus. 4. planeetta Auringosta on Mars, joka tunnetaan punaisesta väristään. Kyllä, on kiehtovaa, kuinka Mars on vanginnut ihmisen mielikuvituksen niin pitkään. Täysin. Ajatus Marsin tutkimisesta ja mahdollisesti sen asuttamisesta on jännittävä. Olen samaa mieltä. Edistys avaruustutkimuksessa on todella merkittävää. On mielenkiintoista pohtia elämän mahdollisuuksia muilla planeetoilla. Kyllä, tekemämme löydöt voivat muuttaa käsitystämme maailmankaikkeudesta. Seurataan viimeisimmät uutiset Marslennoista. Hieno idea. Olen innoissani siitä, mitä voimme paljastaa tulevaisuudessa. Yhdessä voimme tutkia avaruuden ihmeitä. Oppitunti 16. Internetyhteysongelmat. Anteeksi, minulla on ongelmia internetyhteyden kanssa huoneessani. On ollut melko turhauttavaa yrittää päästä verkkoon. Se kuulostaa ärsyttävältä. Oletko yrittänyt pyytää apua hotellin henkilökunnalta? He saattavat auttaa sinua ratkaisemaan ongelman nopeasti. Kyllä, mainitsin sen vastaanotossa, mutta he sanoivat lähettävänsä jonkun tarkistamaan sen. Se on hyvä. Toivottavasti he voivat korjata sen pian, jotta voit palata verkkotehtäviisi ilman vaivaa. Arvostan sitä. Minulle on tärkeää pysyä yhteydessä, varsinkin työsitoumuksissa, joita minun on hoidettava. Täysin. Nykymaailmassa luotettava nettiyhteys on välttämätöntä sekä työssä että vapaa-ajalla. Kyllä, ja toivon, että asia selviää pian. Minulla on lähetettävänä tärkeitä sähköposteja ja videopuheluita. Olen varma, että he käsittelevät sen nopeasti. Muista vain seurata, jos se kestää liian kauan. Kiitos. Pidän sen ehdottomasti mielessäni. On aina hyvä puolustaa tarpeitasi, varsinkin kun on kyse palvelusta. Oppitunti 17. Ehdotuksen valmistelu. Hienoa. Valmistelen ehdotuksemme ja varmistan, että se sisältää kaikki tarvittavat yksityiskohdat, jotta voimme tehdä vahvan vaikutuksen. Odotan innolla sen tarkistamista. Mielestäni on tärkeää, että meillä on selkeä ja ytimekäs suunnitelma, joka hahmottelee tavoitteemme tehokkaasti. Täysin.
Hyvin jäsennelty ehdotus voi todella esitellä ideasi ja osoittaa sitoutumisemme projektiin. Kyllä, ja uskon, että asiaan kuuluvien tietojen ja esimerkkien sisällyttäminen vahvistaa tapaustamme ja auttaa meitä erottumaan joukosta. Se on hieno pointti. Varmistan, että kerään kaikki tarvittavat tiedot ehdotuksemme tukemiseksi. Täydellinen. Kyse on ammattimaisen kuvan esittämisestä ja samalla välittämisestä innostuneisuudestamme projektiin. Kyllä, ja mielestäni meidän pitäisi myös miettiä, kuinka voimme käsitellä mahdollisia huolenaiheita tai kysymyksiä, joita saattaa syntyä. Täysin. Ennakoiva kysymys osoittaa, että olemme tehneet läksymme ja olemme valmiita kaikkiin keskusteluihin. Olen innoissani aloittaessani tämän ehdotuksen. Uskon, että meillä on loistava mahdollisuus edessämme. Oppitunti 18. Naapurikahvi. Se on hienoa. Osoittautuu, että olemme käytännössä naapureita, mikä on miellyttävä yllätys. Todellakin. On mukavaa tietää, että asumme niin lähellä. Se helpottaa yhteydenpitoa ja hengailua useammin. Kyllä, meidän pitäisi ehdottomasti juoda kahvia joskus. Se olisi loistava tapa päästä kiinni ja tutustua paikalliseen kahvilaelämään. Haluaisin sen. Lähistöllä on upeita kahviloita, joita voisimme kokeilla, jokaisella on oma ainutlaatuinen tunnelmansa. Täsmälleen. Paikallisiin paikkoihin tutustuminen voi olla hauska seikkailu, varsinkin kun löydät uusia makuja yhdessä. Ja se on loistava tapa tukea paikallisia yrityksiä samalla kun nautit laatuajasta ystävien kanssa. Täysin. Mielestäni on tärkeää edistää näitä yhteyksiä yhteisössämme samalla kun nautimme siitä, mitä sillä on tarjottavanaan. Kyllä. Tehdään suunnitelma tavata pian tuon kahvitreffin merkeissä. Odotan sitä innolla. Minä myös. En malta odottaa, että pääsen keskustelemaan hyvästä keskustelusta ja ehkä jopa kokeilemaan leivonnaisia juomiemme kanssa. Oppitunti 19. Matkavalmistelut. Hienoa. Katsotaanpa matkamme viisumivaatimukset ja huolehditaan, että kaikki on järjestetty ennen lähtöä. Kyllä, se on välttämätöntä. On tärkeää ymmärtää, mitä asiakirjoja tarvitsemme välttääksemme viime hetken ongelmia. Täysin. Haluan myös löytää edullisia lentoja sinne. Matkabudjetointi on ratkaisevan tärkeää, jotta voimme saada kaiken irti kokemuksestamme. Se on fiksu lähestymistapa. Olen kuullut, että ennakkovaraus voi joskus johtaa parempiin tarjouksiin ja vaihtoehtoihin. Kyllä, aion etsiä eri lentoyhtiöitä ja vertailla hintoja varmistaakseni, että löydämme parhaat vaihtoehdot. Täydellinen. Jos teemme työtä yhdessä, voimme virtaviivaistaa prosessia ja varmistaa, että kaikki on kunnossa. Olen samaa mieltä. Lisäksi se antaa meille mielenrauhan, kun tiedämme, että olemme hoitaneet kaikki tarvittavat yksityiskohdat etukäteen. Täsmälleen. En malta odottaa matkaamme. Se tulee olemaan hämmästyttävä seikkailu täynnä uusia kokemuksia. Kyllä, minäkin olen innoissani. Pysytään järjestyksessä, kun suunnittelemme kaiken, jotta voimme nauttia täysin poissaolosta. Oppitunti 20. Varhain aamun tapaaminen. Noin kello 6.30 olisi ihanteellinen kokouksellemme, varsinkin kun meillä on aikaisin aamulla aika osallistua. Kyllä, olen samaa mieltä. Aikaisin aloittaminen antaa meille runsaasti aikaa valmistautua, emmekä tunne kiirettä. Täsmälleen. Uskon, että aikaisin saapuminen voi myös antaa meille mahdollisuuden kerätä ajatuksiamme ja käydä läpi tarvittavat materiaalit. Se on hieno pointti.
On aina hyödyllistä antaa itsellemme hieman puskuria ennen tärkeitä tapaamisia. Kyllä, ja se voi auttaa luomaan positiivisen sävyn päivälle, jolloin voimme lähestyä kokousta luottavaisin mielin. Täysin. Odotan sitä innolla. Järjestäytyminen ja valmius lisäävät varmasti menestymismahdollisuuksiamme. Olen myös innoissani. Varmista, että kaikki on valmisteltu edellisenä iltana, jotta voimme aloittaa päivämme sujuvasti. Kyllä, harkitsemme myös kevyen aamiaisen syömistä tulevaan aamuun. Se on fiksu idea. Hyvä aamiainen voi todella kohottaa energiatasoamme ja auttaa meitä pysymään keskittyneinä kokouksen aikana. Oppitunti 20. Kuljetusvaihtoehdot. Päästäksesi paikasta toiseen käytettävissä on monia erilaisia kuljetustapoja. Mikä on mielestäsi mukavi? Se on hieno kysymys. Uskon, että se riippuu usein etäisyydestä ja matkakohteesta, jota harkitsemme. Täsmälleen. Lyhyemmillä matkoilla kävely tai pyöräily voi mielestäni olla nautinnollisin ja ympäristöystävällisin vaihtoehto. Kyllä, ja sen avulla voit todella kokea ympäristön ja löytää piilotettuja helmiä matkan varrella. Mutta pitemmillä matkoilla julkinen liikenne tai kyytipalvelut voivat mielestäni olla käytännöllisempiä ja kustannustehokkaampia. Täysin. Julkisen liikenteen käyttö vähentää myös liikenneruuhkia ja on usein kestävämpi valinta. Kyllä, ja se voi olla loistava tapa olla vuorovaikutuksessa paikallisten kanssa ja saada tuntumaa alueen kulttuurista. Olen täysin samaa mieltä. Jokainen kulkumuoto tarjoaa ainutlaatuisen näkökulman ja kokemuksen matkoillamme. Joten, onko jotain erityisiä menetelmiä, joista pidät matkasi suunnittelussa? Oppitunti 22. Viikonloppumarkkinat. Viikonloppumarkkinat ovat niin viehättäviä, eikö niin? Rakastan eloisaa ilmapiiriä ja saatavilla olevien tuotteiden valikoimaa. Kyllä, rakastan ehdottomasti niiden tutkimista. Löydät niin monia ainutlaatuisia esineitä, paikallisia ruokia ja käsin tehtyjä käsitöitä. Täsmälleen. Se on kuin aarteenetsintää, eikä koskaan tiedä, mitä ilahduttavia yllätyksiä saatat löytää jokaisen kulman takaa. Olen samaa mieltä. Lisäksi paikallisten myyjien ja käsityöläisten tukeminen lisää kokemusta, sillä tiedät, että ostoksesi auttavat yhteisöä. Kyllä. Nautin myös mahdollisuudesta kokeilla uusia ruokia ja makuja, joita et tavallisesti löydä tavallisista ruokakaupoista. Täysin. Tuoretuotteiden, kotitekoisten herkkujen ja ainutlaatuisten välipalojen maisteleminen tekee hauskasta ja maukkaasta seikkailusta. Mielestäni meidän pitäisi pian suunnitella vierailu viikonloppumarkkinoille, se olisi hieno tapa viettää päivä yhdessä. Se kuulostaa täydelliseltä. Mukaan otetaan uudelleen käytettävät laukkumme kaikkiin löytöihimme ja herkkuihin. Kyllä, enkä malta odottaa, mitä uusia löytöjä teemme yhdessä torilla. Oppitunti 23. Välttämättömät tarvikkeet. Ajattelin, kuinka haastavaa se olisi, jos en löytäisi jalkojani peittäviä kenkiä ulkona ollessani. Ymmärrän täysin. Olisi yhtä vaikeaa, jos en löytäisi veistä ja haarukkaa syödäkseni illallista. Perusvälineet ovat välttämättömiä aterian nauttimiseen. Täsmälleen. Ne ovat pieniä asioita, joita pidämme usein itsestäänselvyytenä, kunnes joudumme tilanteeseen ilman niitä. Kyllä. Asianmukaiset jalkineet ovat elintärkeitä mukavuuden kannalta, varsinkin jos aiot kävellä tai tutkia pitkiä aikoja.
Ja mitä tulee ateria-aikaan, oikeiden ruokailuvälineiden puute voi saada herkullisimmastakin ruoasta tuntumaan saavuttamattomilta. Olen samaa mieltä. On hassua, kuinka joskus unohdamme näiden arkipäiväisten esineiden tärkeyden, kunnes tarvitsemme niitä. Se saa sinut varmasti arvostamaan niiden tarjoamaa mukavuutta. Mikä olisi mielestäsi tärkein tavara matkalle pakattavaksi? Luulen, että se riippuu määränpäästä, mutta sanoisin, että monipuolinen kenkäpari ja luotettavat ruokailuvälineet olisivat listan kärjessä. Hienoja valintoja. Nämä olennaiset asiat voivat todella vaikuttaa mukavan ja nautinnollisen kokemuksen varmistamiseen, minne ikinä menetkin. Oppitunti 24. Hyökkääjän kiusaus. On kiehtovaa ajatella, kuinka hyökkääjä saattaa saada kiusauksen vaarantaa oman tuhonsa tavoitteleessaan valtaa tai kontrollia. Kyllä, se on monimutkainen psykologinen dynamiikka. Dominanssihalu voi usein hämärtää arvostelukykyä ja johtaa tuhoisiin valintoihin. Uskon, että tämän ajattelutavan ymmärtäminen on ratkaisevan tärkeää sekä konfliktien ehkäisyssä että niihin puuttumisessa. Täysin. Sotilasorganisaatiollamme on nykyään vastuu navigoida näissä tilanteissa strategisesti ja myötätuntoisesti. Kyllä, ja on tärkeää luoda strategioita, jotka käsittelevät aggression perimmäisiä siitä sen sijaan, että hoitavat vain oireita. Täsmälleen. Vuoropuhelua ja ymmärrystä edistämällä voimme mahdollisesti saada ihmiset luopumaan väkivallasta. Uskon, että koulutuksen ja tietoisuuden lisääminen aggression seurauksista on avainasemassa kierteen katkaisemisessa. Ehdottomasti. Kyse on ympäristön luomisesta, jossa rauhanomaiset ratkaisut asetetaan konfliktien ja tuhojen edelle. Toivon, että voimme yhteiskuntana pyrkiä löytämään yhteisen sävelen ja vähentämään kiusauksia, jotka johtavat aggressioon. Oppitunti 25. Luonnon tarkkailu. Joskus menen ulos ja katson kaikkea, mitä puutarhassa tapahtuu. Se on kuin luonnon oma pieni teatteri. Se kuulostaa ihanalta. Kasvien ja eläinten vuorovaikutuksen tarkkaileminen voi olla uskomattoman rauhoittavaa ja valaisevaa. Täysin. Minusta on kiehtovaa nähdä, kuinka erilaiset olennot elävät rinnakkain ja vaikuttavat ekosysteemiin omalla ainutlaatuisella tavallaan. Kyllä, ja on hämmästyttävää, kuinka yksinkertainen havainnointihetki voi paljastaa niin paljon elämän kiertokulkuista ja luonnon kauneudesta. Olen samaa mieltä. Se on muistutus kaiken elävien olentojen keskinäisestä yhteydestä ja siitä, kuinka jokaisella pienellä teolla voi olla aaltoiluvaikutus. Täsmälleen. Ajan viettäminen luonnossa voi myös auttaa meitä pohtimaan ja yhdistämään itseämme arjen kaaoksen keskellä. Uskon, että hetken luonnon maailman arvostaminen voi lisätä tietoisuutta ja kiitollisuutta. Kyllä. Mielestäni meidän pitäisi suunnitella hetki aikaa istua yhdessä ulkona pian ja uppoutua täysin ympärillämme olevaan kauneuteen. Se on hieno idea. En malta odottaa, että pääsen jakamaan niitä rauhallisia hetkiä luonnossa ja nauttimaan sen tuomasta rauhasta. Oppitunti 26. Huonekalujen valinnat. Joten, pitäisikö meidän valita metalli- vai puukalusteet uuteen paikkaan? Jokaisella on hyvät ja huonot puolensa, vai mitä? Ehdottomasti. Metallikalusteet ovat yleensä nykyaikaisempia ja voivat olla erittäin kestäviä, kun taas puiset huonekalut tarjoavat lämpöä ja klassisemman ilmeen. Se on totta. Mielestäni se riippuu todella paljon tyylistä, jonka haluamme saavuttaa tilassa ja kuinka aiomme käyttää huonekaluja. Kyllä, ja meidän on harkittava, kuinka jokainen materiaali sopii huoneen yleiseen estetiikkaan sekä sen toimivuuteen.
Täysin. Jos etsimme jotain, joka kestää ajan kokeen, laadukkaiden puuosien valitseminen saattaa olla oikea tapa. Toisaalta, jos haluamme jotain kevyttä ja helposti järjestettävää, metalli saattaa olla parempi valinta. Kyse on tasapainon löytämisestä tyylin ja käytännöllisyyden välillä, erityisesti tilassa, jota käytämme usein. Kyllä, ja voimme aina yhdistellä materiaaleja luodaksemme ainutlaatuisen ja persoonallisen ilmeen, joka heijastaa makuamme. Rakastan sitä ideaa. Eri kuvioiden yhdistäminen voi lisätä suunnittelun syvyyttä ja tehdä tilasta kutsuvamman. Oppitunti 27. Tuen näyttäminen. Onko tulossa mielenosoituksia, joissa saatat haluta osoittaa tukesi asialle? En ole vielä päättänyt, mutta haluan olla mukana jossain merkityksellisessä. On tärkeää puolustaa sitä, mihin uskomme. Olen täysin samaa mieltä. Toimilla tukeaksemme asioita, joista välitämme, voi olla voimakas vaikutus yhteisöömme. Kyllä, ja on innostavaa nähdä ihmisten kokoontuvan yhteen puolustamaan muutosta. Se todella osoittaa kollektiivisten äänien voiman. Täysin. Se on myös loistava tapa kouluttaa itseämme ja muita tärkeitä huomiota vaativista asioista. Ehdottomasti. Mielestäni tiedon saaminen on avainasemassa muutoksen aikaansaamisessa, ja mielenosoituksiin osallistuminen voi vahvistaa näitä viestejä. Olen utelias näkemään, mitä tapahtumia tapahtuu paikallisesti. Voimme osallistua yhdessä ja osoittaa solidaarisuuttamme. Se kuulostaa fantastiselta idealta. Yhdessä voimme saada äänemme kuuluviin ja innostaa muita mukaan. Olen innoissani voidessani ryhtyä toimiin ja edistää asiaa, joka resonoi kanssamme. Pidetään toisiamme ajan tasalla tulevista tapahtumista. Oppitunti 28. Matkustaminen pitkiä matkoja. On kiehtovaa, kuinka pitkät välimatkat voivat joskus sanella ihmisten matkustamista, etenkin työhön liittyvistä syistä. Täysin. Monet ihmiset matkustavat pitkiä matkoja vain täyttääkseen työvaatimukset tai osallistuakseen kokouksiin. Kyllä, ja etätyön lisääntyessä on mielenkiintoista nähdä, kuinka jotkut yritykset sopeutuvat tähän trendiin. Ehdottomasti. Jotkut yritykset tarjoavat joustavia järjestelyjä, joiden avulla työntekijät voivat työskennellä eri paikoista. Mielestäni se on viisas lähestymistapa, se voi parantaa tuottavuutta ja työtyytyväisyyttä vähentäen samalla työmatkan aiheuttamaa stressiä. Täsmälleen. Se avaa ihmisille mahdollisuuksia tutustua uusiin paikkoihin samalla kun he täyttävät ammatilliset velvoitteensa. Ja on hienoa nähdä, kuinka teknologia auttaa meitä pysymään yhteydessä riippumatta siitä, missä päin maailmaa olemme. Kyllä. On hämmästyttävää, kuinka videoneuvottelu- ja viestintätyökalut ovat muuttaneet tapaamme työskennellä ja tehdä yhteistyötä. Uskon, että matkailun kehittyessä tulemme näkemään entistä innovatiivisempia tapoja, joilla ihmiset voivat tasapainottaa työn ja tutkimisen. Oppitunti 29. Liiketoimintamallien ymmärtäminen. Kun puhutaan liiketoiminnasta, on mielenkiintoista huomata erot yritysten ja kuluttajien välillä, B2C ja kuluttajalta kuluttajalle, C2C. Kyllä. B2C on melko yleistä, jossa yritykset myyvät suoraan kuluttajille, kun taas C2C tarkoittaa, että ihmiset myyvät toisilleen usein alustojen kautta. Täsmälleen. Verkkokauppapaikkojen kasvu on todellakin tehnyt C2C:stä yleisemmän, mikä mahdollistaa yhteydenpidon ja kaupankäynnin helpon. Täysin. Se antaa yksilöille mahdollisuuden ryhtyä yrittäjiksi ilman perinteistä liiketoimintarakennetta.
Ja se edistää yhteisöllisyyden tunnetta, koska ihmiset voivat tukea toisiaan ostamalla paikallisilta myyjiltä tai muilta henkilöiltä. Kyllä, ja B2C-yritykset voivat oppia paljon C2C-vuorovaikutuksesta, erityisesti asiakkaiden sitoutumisen ja palautteen osalta. Olen täysin samaa mieltä. Asiakkaiden tarpeiden ymmärtäminen suoran vuorovaikutuksen kautta voi auttaa kaikkia yrityksiä parantamaan tarjontaansa. On kiehtovaa nähdä, kuinka nämä mallit voivat elää rinnakkain ja kehittyä luoden dynaamisen markkinamaiseman. Olen innoissani voidessani tutkia näitä käsitteitä tarkemmin ja nähdä, kuinka ne muokkaavat kaupan tulevaisuutta. Oppitunti 30. Tulivuoren historia. On kiehtovaa ajatella, kuinka tämä alue oli noin 1 000 000 vuotta sitten erittäin vulkaaninen alue, joka muokkasi maata, jota näemme nykyään. Kyllä, planeettamme geologinen historia on kiehtovaa, varsinkin kuinka kuumasula laavamaan keskeltä muodosti vuoria ja laaksoja. Täsmälleen. Tulivuoren purkauksilla on täytynyt olla syvällinen vaikutus ympäristöön ja sen jälkeen kehittyneisiin ekosysteemeihin. Täysin. On hämmästyttävää ajatella, kuinka elämä sopeutui näihin muutoksiin ajan myötä, mikä johti monimuotoisiin maisemiin, joista nautimme nyt. Mielestäni on olennaista arvostaa luonnon voimaa ja sitä, kuinka se jatkuvasti muokkaa maailmaamme, jopa tavoilla, joita emme ehkä näe. Kyllä, ja näiden geologisten muutosten tutkiminen voi tarjota oivalluksia planeettamme tulevaisuudesta ja mahdollisista lisämuutoksista. Uskon, että tämän historian ymmärtäminen voi auttaa meitä tekemään tietoisia suojelua ja maankäyttöä koskevia päätöksiä. Ehdottomasti. Se on muistutus vastuustamme suojella ympäristöä ja säilyttää sen kauneus tuleville sukupolville. Olen innoissani voidessani oppia lisää vulkaanisesta toiminnasta, joka muokkasi ympäristöämme ja kuinka se edelleen vaikuttaa elämäämme tänään.